Tänä vuonnahan me valittiin vähän erilainen reissu tehtäväksi, että ollaan tuossa useampi vuosi oltu nyt melahommissa ja sitä ennen alkuun oli ihan perus haikkihommia, mutta nyt sitten päädyttiin siihen, että se on EMTB-hommat alkoi vähän houkuttaa. Sähköllä ja maastopyörällä painellaan menemään erällä ja niellään kilometrejä ja päästään hyviin kohteisiin. Ja tuossa talven aikaa oli hyvä aika miettiä, että minkälaisia kohteita otetaan, niin päädyttiin sitten valitsemaan tällainen Arctic Post Road MTB-reitti, eli lähdettiin tuosta Leviltä paineleen ja siitä sitten Ylläksen kautta Pallakselle ja Hetan kautta Näkkälään ja niin edespäin. Siis mikä vittu tässä nyt niinku naurattaa? No ei mitään, semmonen puoli tuntia hitaampi baana, että... Joo, mä niinku sanoin Jannelle autossa, kun mä löin sen luurin korvaan, että on sellaista juopon röhöttelyä, että se ei niinku loppuisi koskaan, jos sitä vaan niinku jaksaa höhöttää, että... Kyllä kieltämättä vähän alkaa maistumaan. Paljon tässä on jäljellä, että saa ja mun mielestä puolessa välissä Yllästä saa narauttaa. Ollaan Ylläksellä, niin... Ei tässä kuin 38 kilometriä. Mulla ei ole mitään muuta narauttavaa kuin Snickers. Aakkenusjärven kota. Vähän ärsyttää toi kaman määrä, kun on tottunut ajoin niin paljon taloa. Mene nyt Janne, selvitä tää asia. Noniin, mene nyt sinne. Noniin. Mulla on ylempänä vai tähän Tanella? Noniin Janne, koska mulla on ihan hyvä. Noniin Janne, mene nyt siihen. No siis joo, Rikulla on hyvä, että sen näkee tosta, mut... Mä oon vähän nostin niitä nyt. No, ehkä ne on vähän liian alhaalta ne niille. Ehkä ne on sulla vähän vielä isot.
Nää on ihan perseestä. Yritän nyt. No perseessähän niiden pitää ollakin, että sittenhän ne on ihan oikeassa kohdassa. Mä lopetan näiden käytön. Mä siirryn suoraan. Ostat vaan oikein kokoisen. En mä osta. Mä en osta tämmöisiä. Spandexia. No niin, nyt ollaan ensimmäinen päivä. Lähdetään suoralla. On tosiaan levintä lähtö. Ajelee vaihtelevaa treeniä ollut, että on ollut osittain kivikkoista, on ollut juurakkoista ja on ollut vähän leveämpää paanaa ja kaiken puolin hyvä treeni kotomajalle ja siitä pieni rypäys sitten Äkäslompoloon, jossa sitten Selväpyy terassille tarkoitus lähteä latailemaan fillareita ja otetaan vaunu sen samalla. Katsotaan mihin tänään sitten päästään leiriin. Pohkerengas. Mitä tuossa oli joku, oliko se 4 kilsaa vai? Jatkaa se Sporthouse-juttu juoksi niin renkailla. Mä en tiedä meneekö se viidattiin, mulla on 24. Meillä on tuota renkaat. Basecampissa vasta. Isuri, ei oo ulkorenkaat. Niin, jos tulisi kysyä tai kattoo siellä boksia niitä renkaita. Onko se Sporthouse nyt siellä? Se on sama rakennus, siinä on. Okei. No, me mennään sit sinne. Kysytään. No niin, nyt on aika ensimmäisen päivän recapin.
Mites meillä tänään meni? Ilmeisesti annetaan vuoro sitten varamiehelle. Janne, tuu hoitaa recappi, kun Taneli ei ole kykeneväinen siihen. No, tänään lähdettiin leviltä. Okei. No, mulla on vähän hankala tilanne tässä. Mut nyt ollaan tässä Peurakaltion risteyksessä. Tuosta on pari kilsaa Peurakaltion kämpällä. Ollaan tosiaan tuosta Äkäslompolosta nyt pyöräyty semmonen 15 kilometriä tuota tietä pitkin ja nyt lähdetään sitten reilille Peurakaltion kämpiltä. Sieltä suuntana Rauhala sinne Jerisjärven itäpuolella. Siellä on tämmönen kuin Feldrek. Siellä me ollaan hoidettu latauspaikka. Isketään siellä akkuihin vähän virtaa, niin päästään jatkaa tuonne Pallashotellin suuntaan sitten, että laitetaan leiri johonkin lähettyville Pallashotellille, että päästään sitten seuraavana päivänä hakemaan taas lisää virtaa hotellilta ja ehkä vetää jo hyvä aamupala katto lounas. Ja siitä sitten mennään 30 kilsaa eteenpäin Ketomellaan suuntaan, missä meillä on sitten Basecamp-leiri. Siellä me ollaan viety jo ennakkoon vähän varusteita. Löytyy asuntoauto, missä löytyy ruokaa, viinaa, kaljaa, kaiken näköistä aggregaattia ja mitä nyt ikinä pyöräilijä kaipaakaan, niin siellä pidetään sitten välipäivä. Eli pari yötä ollaan siinä ja siitä matka jatkuu kohti Hettaa sitten. Ja ei mitään, hyvä meininki. Aurinko paistaa, kelit suosii. Koko viikko näyttää aika herkulliselta säiden suhteen. Ja hyvä meininki. Ei mitään, katsotaan miten se tästä etenee. Vähän pyörien kanssa pientä säätöä nyt ollut, mutta niistäkin selvitään. Sieltä tulee Taneli, jolla oli vähän teknisiä ongelmia. No se teknisiä ongelmia nimenomaan ei ollut reidestään johtunut tämä. No vähän tekniikasta ja ehkä sitten pyörän tekniikasta kyllä pikkasen, mutta... Nimenomaan pyörän tekniikasta. Löi tyhjää tossa noin, niin ei voinut tehdä itse mitään. Mites Jannella oli jotain ongelmia kans, kun näin, että pyörää taluteltiin, niin mikäs on selitys? No kyllä se oli jo pyörän teknisiä ongelmia, että kiertäen tänne. Joo. Se on kumma, kun meillä on niin paljon teknisiä ongelmia tässä matkalla kohdattuna, että jos pyörät toimis, niin kaikki varmaan menis. Nyt ollaan ilmeisesti niin suoraan huippu. Ei, kun se jatkuu tästä. Nyt me mennään pitkin ja sitten se tekee vielä nousu jossain vaiheessa.
Mites Tanelilla oli niinku fiilikset tossa laskuaikana? Ihan hyvä. Ihan siellä tuli sen perseessä. Perseessä katsoin vähän samoin linjoja siinä ja et saisi vähän väistää kiviä. Joo, kuumotteko noin renkaat kun on exosivuvallit? Niin? Ei nyt oikeastaan kuumottanut, että kyllä mun näihin niinku luotto löytyy kuitenkin, että nämä on tähän mennessä kuitenkin pysynyt ehjänä toisin kuin sitten sun renkaat. Että. Joo, no mua oikeastaan kuumottasi koko ajan niin sun puolesta, kun mä kyllä niin näin, että siellä ollaan perässä auringosta ja kuulin äänistä. Älä ressaa, että nää tulee kestämään kyllä. Se olisi ollut ihan ajettavissa kokonaan, mutta se on kun joutuu laittaa niin paljon etupainoa tonne noin, ettei lähde keulimaan, niin sitten alkoi takapyörä sutimaan. Mutta joo, olisi se kyllä ollut ajettavissa. Olisi se ollut ihan mahdollista. Olisi kyllä vitun rankka, se on niin pitkä hylyrkkä. On se kyllä se reidelle ottaa. Ei se ollut yhtään niin vaikea kuin se eka. Ei todella. Kaikki kohdat oli mentävissä. Pääsikö se Janne sen loppu? Jos mä tehdään se pikku juureen tossa, niin joutuu laittaa jalan maahan. Nyt käytännössä siitä, mistä mä näsen äsken. Joo, no sä voit katsoa sit kameralta mun puhtaan suorituksen sen jälkeen, mutta... Nyt sä alkaa sit kaatua siinä, vedit ihan niinku kunnolla ylelle. Vittu! Joo, no mut kaatumisen jälkeen. No itse mä kyllä lähdin ennen siitä, mistä Topi kaatui. No mut mä peruutin vähän taaksepäin, niin mä periaatteessa niin vetin yhtenäistä polkemista koko paskan, mutta 2 feiliä vaan siinä välillä. No niin, Halamäki-segmentti, oliko hyvä? Oli ihan hyvä, tietysti vähän. Kyllä rikipuskea. Siinä oli aika hyvä mutka. Nyt ne on vähän haastavaa. Joo, nyt lähdettiin jo Ylläkseltä tänään vetää trailiä. 50 tuli mittari satulassa ja päästiin tämmöiselle hienolle paikalle Kemiojärven rannalle. Kiitos Kemiolahden maja. Täältä löydettiin hyvä mesta. Saadaan yöpyä täällä ja olla nodella ja viettää hieno ilta. On hienot maisemat ja kaikki on hyvin. Mutta huomenna sitten lähdetään Pallaksen suunnille ja siellä varmaan pieni ruokailu ja sitten taas kohti basecampia. Niin, ei mitään, vietetään tässä iltaa ja nautitaan.
No niin, päivä 3. Unohtui taas vähän niinku kuvailla noin lähöt ja varmaan tulotkin unohtui kuvailla, mutta nyt lähdettiin liikkeelle. Joku 15 astetta varmaan. Vähän viileämpi ja aurinkopaista. Keltaista treiliä ja varmaan 15 kilsaa asfalttia tonne Pallas-hotellille. Siellä on lataus ja sitten sen jälkeen Pallaksen toi tunturijono niin tonne Hietajärvelle ja siellä yö. Kyllä se on viina, mikä miehen satulan selässä pitää. Kyllä se maistuu näin erällä fillaroidessa todella hyvä. Nyt lähdetään kokeilemaan niin sisäkumitaktiikalla. Joo, tää on vanha paskaksi tulittu taktiikka. Päästään me tällä näin niin tää päivän maaliin. No, älä nyt olla monaa. Mutta ei varmaan päästä. Monesko kerta, Janne, se oikein on, kun rengas menee tällä reissulla? 3. kerta alkaa olla jo. Eka meni Exo, sitten meni Skorppari, halkesi toi sivunappula. Mä en tiedä menikö sit mitään läpi, se vaan siis varmaan niinku kääntyi ympäri, niin se kumi halkesi. Sitten laitettiin sisuri meni 1 tunturin jälkeen paskaksi, eli tässä on varmaan keskimäärin niin renkaan kesto on ollut semmoset 15 tuntia ja ehkä 2 tuntia ajamista. Niin
Joo, semmonen perushaikkipäivä taas. Perushaikkipäivä. Joo. Mitkä fiilikset on nyt? No aika loistavat, että niinku ei tarvinnut kävellä vittu tänne. Kyllä se tuli vähän mietittyä, että ei vittu, kun se 6 kilsaa oli jo aika paha, niin sitten vielä 12 lisää. Mun mielestä meidän täytyy antaa Janne vaan niinku joutuu kävelemään. Mä ajattelin, että Taneli on varmaan täällä antanut, että kyllä se tulee sieltä tästä kun tulee. Kyllä se tulee sieltä. Joo. No niin, nyt mä ajattelin näyttää teille, miten tehdään eräviina Hardcore Hikersin tyyliin. Eli siihen vaaditaan 80, sitä on nyt meillä tarjolla Sipsnapsin muodosta, löytyy myös eri merkkejä, mutta tää on ihan hyvä vaihtoehto siihen. Sitten on ihan perusvettä, purovesi, jokivesi, järvivesi, kaikki käy. Mikä nyt ensimmäisenä vastaan tulee, niin pystyy hyödyntämään. Eli laitetaan 4 sentin shottilasiin puolet vettä. Ja sen jälkeen puolet 80. Noin. Siinä on käytännössä meillä valmis eräviina. Tätä me juodaan yleensä näillä meidän reissuilla ja tää on hyväksi havaittu. Painaa vähän ja toimii hyvin. Päätettiin ottaa tähän välipäivän aktiviteetiksi sitten, että lähdetään tästä basecampista käymään tuossa 2-3 kilsan päässä olevalla Hietajärvellä. Se on tällainen nää oikein kunnon hiekkarantainen järvi ja sieltä löytyy laavut ja kaikki pelit ja rensselit, niin mennään vähän tsekkaa, että olisiko se hyvä mesta viettää iltaa myös näin niin kuin välipäivän kunniaksi. Tää on kunnon valtaväylää, mitä Hietajärven reitti meille tarjoilee. Kevyttä ohitusta vaan lähdetään hakemaan täältä näin. Ei muuta kuin seuraavaa päänahkaa vaan kierrokseen. Hienon näköinen paikka. Tää on hiekkapiitsi. Löytyy kota. Löytyy keloa. Aurinko laskee makeasti tonne kuusien taakse. Ja sit meillä on löytyy omat herkut rinkoista. Miten voidaan esitellä tällä hetkellä, että mitä tän löytyy. Eli siinä on vettä. Heippa. Siinä on 80. Heippa. Ja siinä on sitten kassariin sekoitettu turkinpippuri viina. Siinä on vaihtoehtoa. Onko se niinku ärtsyy vai mölkkyy? No ei siis kun sitä ei maistettu, mutta otetaan nyt tähän testi.
huomenna uusi päivä. Siellä on Radonikin jo latingissa ja kyllä kohta löydä muut pyörät kanssa sitten laturiin kiinni. Ja kumipalanen on vitun paskaa. No niin, nyt lähdettiin Basecamp leiristä ajelevaan offroadiin. Offroadiin mennään nyt ja Hettaan suuntana. Makeeta kangasmetsää. Ei mitään polkuja, ei mitään. Pieni oikoreitti tuohon trailille, mikä alkaa tossa. Tuossa varmaan kohta puolen, että sieltä alkaa semmonen kiva hiakkanen rönkiäura. Varmaan aika lailla hyvää uraa tulee olemaan Hettään asti ja siitä myös Hetasta sitten Näkkälä Tuvalle. Toivotaan, että jäärit pysyy kunnossa ja ehjänä ja on keli taida. Näyttää aurinkoista kuvattu koko päivällä ja semmoset 17 astetta lämpötilan. Aika ihanteellinen EMTP-keli. Se oli kyllä varmaan tämän reissun niinku parasta. Sitten tuli se joku nuori porukka tuli vastaan siinä, että vähän sanotaan, että sääliksi kävi kavereita, että joutuu jalan mennä tuo tunturissa, että kyllä se näin on sen verran helppoa ja kivaa, että
Et siitä tuli vähän se oma nuoruus mieleen, kun aloitettiin näitä erähommia silloin parikymppisenä, että silloin ei tiedettykään mistään paremmasta kuin se haikkaaminen, mutta näin se vaan tilanteet muuttuu. Nyt ollaan pyörien kanssa ja luoja kiitos, ei tarvi enää kävellä. Niin kun saavutetaan Pyhäkerron huippu reilussa 700 metrissä. On aikamoinen kiipeäminen tai kivikkoisturaa. Ei tulkaan hommiin kuitenkaan joudut. Ja joo, kohta lähdetään laskemaan sitten pitkää laskua kohti Hettaa. Tanelilla ei ihan kultamitalli ole tarjolla kyllä tosta suorituksesta, että siellä taisi tulla useampikin jalkakosketus. No ja mä otin ihan rennosti tän noudun, että ei tässä koko aikaa jaksa vetää tuolla keulilla. Reittä löytyy vielä hyvin ja tunkkaa hommia ei jouduta. Tulitko turvallisesti? Tulin. Ollut safety. Teillä ei ollut safety päällä. Safety oli pois päältä siinä, että oli jatkuvasti sitä niinku se monttu siinä keskellä, niin mennään aika moneen kertaan niinku, että lähteekö luisu. Piti päästä sisäkaarteeseen, mutta sitten kun meni vahingossa leveäksi, niin se oli off-camperi, niin koko ajan meni kun lipsui ojaa tuossa lopussa. Onneksi ei tapahtunut mitään. Joo. Siellä oli muutama lujarumpu siinä. ne oli itse aikamoisia pumppeja. Joo. Niin mitäs sun niitten kanssa, että lähtikö sun niinku siis heittää yli vai tuliko ne ihan hyvin vai? No ne tuli vähän yllättää se, että ne oli oikeesti semmosia ting. Joo. Et oikein tiedä kuinka kovaa niihin niinku uskaltaa vetää, että joo. Et siinä piti kyllä keulasta vähän niinku nostaa painoa pois. Joo. Aluksi noustiin sellaisen vaaran huipulle siinä ja siitä lähti sitten lasettaa sellaista mönkiä uraa, aika hyvin sellaista metsässä mutkittelevaa mönkiä uraa. Siinäkin pystyi painaa aika lailla niin rajoitettavasti ja hyviä kurveja ja vähän väistelemään oksia ja alkuun se oli sellaista aika kangasmaista meininkiä ja jossain vaiheessa muuttui vähän kivikkoisemmaksi ja jossain kohdassa sitten mentiin niin kuin ihan suollakin. Mutta se oli sellainen 30 kilsan legi ja siinä oli kyllä päällisin puoli hyvä vauhti ja oikeastaan lasetettiinkin se koko matka ilman pysähtymättä. Että ainut pieni harmillinen juttu oli se, että akku pääsi loppumaan siinä niin ihan pikkasen ennen kuin päästiin siihen näkkälään. Että kyllä se niin kuin luomuna ryynääminen, niin se on kans niin kuin ihan perseenreikä hommaa. Että kun tuohon sähköön on tottunut, niin ei se maistu kyllä se luomuhomma yhtään. Mutta onneksi oli niin lyhyt matka jäljellä, niin
siitäkin selvittiin. Mutta Joo, hyvä pätkä kaikin puolin, että pari semmoista pienempää suopätkää siinä loppuvaiheessa oli, missä joutui vähän katsoa, että mistä näitä pääsee läpi ilman, että joutuu tukkaamaan. Ei siinä niinku, kyllä linjat löydettiinkin niissä suopätkilläkin ihan hyvin, mutta pari kohtaa oli kyllä semmonen, että sua alkoi ottaa sen verran paljon, että alkoi niinku moottori ottaa jo kiinni suohon siinä vaiheessa, että joutui ottaa sen tukkauksen, mutta nämä oli tosiaan ihan niin tämmösiä maks 100 metrin käppäjä sitten mutta niin päätin 1,5–30 kilometristä, niin 28 kilometriä oli niin todella hyvää paanaa. No, kyllä ne niinku aika kuluneet näyttää. Ei vaihtoa. Joo. Mites mun nappula? Ne on aika hyvä. Niin, no eihän niillä ole ajettu kuin edes 10 kertaa, niin kyllähän nää on ihan fine. Mut sulla on taas sit ne ohuet sivuvallit, että niistä kuukauden niillä pääsee. Eli renkaat puhkee kuitenkin ennen kuin ne kuluu loppuun. No totta helvetis näillä Exoilla. Hyvin ne on tähän mennessä toiminut Exoilla. Mullakin toimi hyvin kuukauden, mutta nyt ei toimi enää. Ne on roskiksessa. Niin. Miten toimi Scorpion? No se toimi yhden päivän. Niin. Nyt ollaan Näkkälässä. Näkkälästä lähdettiin treenille mennä kohta Pöyrisjärven kämppään. Semmonen 20 on sinne matkaa. Tää on tämmöstä aika hyvää kieppästä mönkijäuraan. Aika makeita kurveja ja sivuvalleja, tuolta pääsee hakemaan sitä vauhtia, hyvää linjaa.
Tai yhdistettekö jopa pöydät keskenään pitkässä pöydässä ja sitten alettiin juomaan viinaa? Nyt ei ole viinaa mukaan tällä Samat pöytään. No harmittaa kyllä, että ei voi jättää tänne No ei voi, kun viinat on kuitenkin leirissä, niin täytyy lähteä äkkiä sinne. Käy suu käymään aikaa niinku vaarassa. Ja kun vesitalo oli